Katkelma Mireille Rominique Lefebvren kirjasta Sensuel Viira, viimeinen viettelijätär 1971. Ranskasta Etelä-Pohjanmaaksi kääntänyt Sirkka-Liina Lapiomäki-Kyllenperger, lukija Esko Latva-Pöykiö, Tiistenjoki. Luku 10. Rivieran elokuunen tuuli flätkötti lempiästi Sensuel Viiran kesähepenettä, joka sai ympäröivän terassivän pupillit laajenemahan joka askelehella. Maremoiselle, huurahti salamiakki silmäinen nuori herra, joka pinkaasi Sensuel Viiran kiinni. Ei kai nämä vaan teiltä äsköön tipahtanut. Sensuel Viira kujersi hymynkaren vaalian punaisilla huulillansa. Ei, minen käytä nuota olleskaan. He tuijottivat toisiaan. Jesvana tällaista vetkuttelua jaksa erittikään. Mä pikkuisen hyppään. Noniin. Ullakkohuoneiston kuumuudessa he syöksyivät kiinni toisihinsa ahanahasti juoren hurmiota toistensa huulilta. Oletko valmis siihen, mihin yksikään naisistasi ei ole vielä kyennyt? Sensuel Viira kuiskasi kohtalokkaasti. Jian jakkues ei muuta kuin nyökkäsi himosta mykkänä, jolloin Sensuel Viira oli jo sitonut luntioomillensa kirstusta esihin kaivamansa norsun luusta veistetyn 30. Herran jestas, mihinkä tämä on oikein menos? Sensuel Viira alkoi, Jian jakkues alkoi, kumpi tässä nyt pirulauta tekee kummalle ja mitä? Mä vähän vaihdan. Sensuel Viira otti paistillasta ja ei ekkä alkaa lätkimähän siellä, ekkä etenkään sinne. Voi hirviä. Kun Jean Jacques oli selvinnyt kesäkurpitsasta, ei. Viimeinen tarttuvat lintuhäkkiin, sanonko minnekä saattaa sen lintuhäkkiin. Ja sitä hän justiin rupesi. Luku 48. Sheikki sanoo Sensuel Viiralle, näin me peruiinit tämä tehdään. Sitten hän raotti telttaleppää ja talutti telttahan kameliinsa. Voi minkään nyt kotia. Luku 113. Aluksen noustessa kohti Makentan tähtikuviota, Sensuel Viira huokaasi häntä hellästi riisuville olennolle. Eihän meidän fysiikka käy mitenkään yksihin, mutta olennot vastasivat vaan soirin laulullansa. Sano niin köppäästä tekstiä, että tämä ei ole erotiikkaa nähdykään. Saa heittää vesilintua peräseinäjoelle tällaisella. Menkää ihmiset lenkille, jos pitää hikoilemaan päästä. Tos mä ainakin menen rillille. Ja no, jos mä pikkuisen vielä vilikaasen sitä kymppilukua, kun jäi niin vaivaamaan.